Väitetään, että perussuomalaisilla ei ole vaikutusta Suomen politiikkaan. Perussuomalaiset on Suomen seurakunnispuolue. Se on aivan selvä, kirjoitettiin se hyvää tai pahaa, niin seurakunnispuolue. Ja vaikutusvalta on kova, koska koko hallitus täytyy tehdä kommunistista kokoomukseen padotakseen perussuomalaisen vaihtoehdon toteuttaminen. Ja nyt on Vasemmistoliitto hyväksymässä vakausmekanismin ihan kylmää tosiasiaa tästä tilanteesta juuri nyt. Kun kirjasin vuosi sitten The Wall Street Journalin, joka on maailman arvostetuin talouslehti, artikkelin, joka oli siellä toukokuun luetuin yleisönsä kirjoitus, niin olen siellä kirjoittanut, että Espanjan pankkikriisi johtaa tilanteeseen, jotta on umpikuja, josta tulee maksettavaa. Niin nyt sitten sanotaan, mitä sä vanhoja muistelet, että mitä sä oot milloinkin kirjoitellut. Jos ei ois sanonut, niin sanotaan, että helppoa se nyt on sanoa. Miksi et on sanonut aikaisemmin? Mikä heille kelpaa? Heille kelpaa yhtään mikään. Minä vaan odottaisin, että Jan Vapaavuorikin julkaisi The Wall Street Journalista edes jonkinnäköisen kirjan. Jan Vapaavuori on pistetty Kataisen torpeenona nyt sitten perussuomalaisen. Jos huomaatte yhden poliittisen tosiasian, se on aina kun perussuomalaista tapahtuu jotain. Aina sanotaan, toimi vastuuseen, toimi istuun, teki kuka tahansa, mitä tahansa. Seitsemän äänen varavastuuden Urjalasta kirjoittaa blogiin oikein. Eikö niin? Näin se menee. Ja nyt, miksei Jyrki Katainen, miksei Jutta Urpilainen, miksei puheenjohtaja taso tee tätä asiaa? Ja ne pistävät asiamiehet asialle. Tämä on Jan Vapaavuori eilen kokoomuksen puoluekokouksessa sanoi, että se on huumoria, että on huuleheitosta kyse. Liikenteessä. Ei, huuleheittokaa huono asia ole, mutta ei se tähän liity, mutta rahan poltto, jota kokoomus ja kumppanit harjoittavat, että Suomen rahoja annetaan pankkikkeesta Espanjan pankkiin. Tämä on monitahoinen asia. Jos sanoo aikaisemmin, että tämä tulee, ei ole oikeaa, kun silloin vastittaisiin, ja tämä ei tule linjaa mitä tässä voidaan tehdä ja mitä pitää tehdä. Eivät perussuomalaiset halua sitä, että Euroopan talous raunioituu ja kaatuu. Se mitä me haluamme on, että sinä et maksu. Se on se mitä perussuomalaiset haluaa. Me emme suostu maksamaan. Ja vanhat puolueet ja myötäjohtaja media hämää. Hämää sillä lailla, että perussuomalaiset haluaa kaataa Euroopan. Meidän vaihtoehto on selvä, kun me emme hyväksy Euroopan vakausmekanismia ja ilmoitamme sinne, että me emme maksa, niin mitään eivät voi. Eivät voi mitään. Heitettäisikö Suomi, joka on 3A:n luottoluokitettu maa, niitä harvoja Saksan, Hollannin ja kumppaneita, joilla vielä on rahaa lapioida sinne, niin meidätkö heitettäisiin ulos, kun Kreikka, joka on roskalainaluokassa, saisi jäädä? Se on jymäytystä aivan varmasti. Jos meillä kestää tantti sanoa, että me emme maksa, te saatte pelastaa. Ei perussuomalaiset ja Timo Soini vastusta, etteikö Ranska, Saksa, Espanja saa pääomittaa pankkeja. Totta kai he saa. Muistatko sinä? Täällä on paljon semmoista porukkaa. No kelpaa senttisen kansanedustajan. No kelpaa! Mikko Vainio, vanha sotaratsu Lahdesta.
Ikä on, paljonko pikku sinulla on ikä? Pikku saada 90. Ja hän on niitä vanhoja entisiä SMP:n aikaisia kansanedustajia. No niin, tämän näköistä tämä kaarti on tässä jo läheskään kaikki. Tässä on... Jussi! Mun yhteiskuva tänne. Jussi tänne, Niinistö Jussi. Juoksulla Honikalla oikein. Ja missä Lindström on? Täällä on. Ja Lindström on jo. Aha, selvä. Lindström on. Meitä on niin monta, että annetaanko Jussin puhu, kun oli myöhä. No. Onko Jussille niin takkapuhe? No, eiköhän me nyt tässä paljata selvitä. Eikö tuossa tullut riittävästi tuota leipää ja tuota jo leipää.